Tuommoinen Prisma halpis pyörälaukku on ihan ok arkikäyttö, siis kaupassa käynti ja sen sellaisen. Toimii hyvin, on tilava, eikä haittaa vaikka joku vahingossa vähän lainaakin sitä pikkusen pidempäänkin. Kestääkin ihan ok, paitsi toi kiinnitys. Se jättää vähän toivomisen varaa. Sitten mä sain ajatuksen. Entä jos ottaa Ortliipin laukusta, joka on tunnetusti laadukas, kiinnityskoukun, ankkurin, kuten he sitä kutsuu. Ja no, mä näytän. Elikkä tämä. Tuo. Katsotaan käykö. Tää on hyvin simppeli. Toisella puolella on tämmönen, mihin se kiinnittyy. Koko on aika lailla täsmää. Jos mä näen saa jotenkin auki, we have a lift, niin kuin NASAssa sanotaan. Ei liity mitenkään tähän, mutta sillähän siellä sanotaan. Tässä nyt on vissi yksi ero halpiksen ja vähän kalliimman laukun välillä. Toi on niitattu kiinni tuonne toiselle puolelle. Sitä ei saa auki. Täällä on tämmöiset ruuvit ja mietitty, että ehkä tälle halutaan joskus jotakin tehdä. Käytetty aikaa enemmän suunnittelutyöhön. En minä. Joka tapauksessa tota ei saa auki. Mä koitan nyt sitten eri työkaluilla ujuttaa tän tonne väliin ja toivon, että mä rikos sitä, koska tällä olisi kuitenkin käyttöä sitten vielä toisena kiinnikkeenä jommaskummassa näissä laukuissa. Tää toivoo parasta, eikä pelätä mitä. No ei, se on siellä. Noin. Mutta siis Ortliipin namiskuukkelit on yhteensopivia myöskin joidenkin halpislaukkujen kanssa, joissa on vastaavanlainen mekanismi. Jos tarvit tarkempia mittoja, niin laita kommenttiin, niin kurkataan. Siinä se nyt on. Mä vien ton pyörään kiinni ja sit päästään tämän kimppuun.